4 pohjoismaista kilpailijaa, 4 haastetta. Kuka nousee kärkeen? Tämä ei ole kilpailu, vaan game show, joka paljastaa, miten Boschin teknologia ohjaa arkeamme tavoilla, joita et koskaan osaisi arvata. Tämä on Bosch or Not. Tavataan kilpailijamme. Shanne Tanskasta, Sammi Ruotsista, Iisak Norjasta ja Emily Suomesta. Säännöt: pidä alusta vakaana ja vastaa Bosch tai not Bosch. Oikeasta vastauksesta piste. Väärä vastaus lisää painolastia 1 kirjan verran. Tehden haasteesta raskaamman kirja kirjalta. 3, 2, 1, let's go! Kehittääkö Bosch sosiaalisessa mediassa käytettävää kasvojen tunnistusohjelmistoa? Isak! Not Bosch. Oikein. Onko Bosch rakentanut tekoälyjärjestelmän, joka analysoi äänidataa kansainvälisellä avaruusasemalla? Isak! Not Bosch. Väärin! Oikea vastaus on Bosch! Tämä on todella siistiä. Bosch kehitti SoundSeein kansainväliselle avaruusasemalle. Se kuuntelee pumppuja ja tuulettimia ja havaitsee ongelmat jo ennen kuin ne tapahtuvat. Nyt alkaa näyttämään raskaalta. Valmistaako Bosch antureita, joiden avulla älykellot havaitsevat korkeuseroja, kuten portaita tai mäkiä? Emily. Bosch. Oikein! Nuo pienet anturit, joita kutsutaan myös sensoreiksi, huomaavat jokaisen askeleen, olipa kyse sitten kotiportaista tai vuoripoluista. Onko Bosch kehittänyt älykkäitä energianhallintajärjestelmiä koteihin? Isak! Not Bosch. Iisak yrittää ottaa revanssia, mutta väärin taas. Oikea vastaus on Bosch! Lisää kirjoja. Ei näytä kovin hyvältä. Tulee hiki jo pelkästä katsomisesta. Tarjoako Bosch älykkäitä valaistusratkaisuja, jotka mukautuvat luonnonvalon mukaan? Sony. Not Bosch. Väärin! Se on Bosch! Lisää painoa peliin! Onko Bosch valmistanut pesukoneen, joka annostelee pesuaineen automaattisesti? Isak! Bosch. Oikein! Onko Bosch mukana dronepohjaisissa toimitusverkoissa? Shanne. Bosch. Väärin. Onko Bosch luonut virtuaalitodellisuusalustan etätyöhön? Emily. Bosch. Väärin. Oho, tuota en itsekään nähnyt tulevan, eikä selvästi nähnyt Iisakkaan. Hän on ulkona ja ilmeestä päätellen hän ei ole tyytyväinen. 3 kilpailijaa jäljellä. Onko Bosch kehittänyt törmäysantureita, jotka laukaisevat turvatyynyn? Emily. Not Bosch. Väärin! Oikea vastaus on Bosch! Salaman nopeat anturit havaitsevat kolarin millisekunneissa ja laukaisevat airbagin ennen kuin ehtii tajuta, mitä juuri tapahtui. Käytetäänkö Boschin teknologiaa tuulilasipyyhkiöiden automaattiseen aktivointiin sateella? Bosch. Oikein! Shanne ei enää jaksa raskaita kirjoja. Tanska on ulkona. Valmistaako Bosch sähköhammasharjoja älykkäällä palautetoiminnalla? Emily. Bosch. Emily vastaa väärin. Vielä 1 kirja painon päälle. Hän saa myös rangaistuksen koukistetuista käsivarsista. 2 kirjaa kerralla. Hän tärisee, hän taistelee, mutta päästää irti. Se tarkoittaa sitä, että Sammi on viimeisin, joka jää jäljelle. Rauhallinen, vakaa, keskittynyt ja The Dropin voittaja! 3 haasteen jälkeen tulos on tämä. Emily johtaa, Sammi toisena, Iisak 3. ja Shanne viimeisenä. Kerrotaanpa vielä, mitä opimme tänään. Sen, että Boschin teknologia havainnoi ongelmia kansainvälisellä avaruusasemalla, että Boschin anturit mittaavat jokaisen askeleen ja jokaisen nousun, ja että Bosch pitää kodit älykkäinä ja kuljettajat turvassa, salaman nopeilla törmäysantureilla. Avaruudesta teiden päälle. Bosch näyttää, mitä tarkoittaa Invented for Life. Ennen kuin voittaja kruunataan, on vielä 1 haaste jäljellä. Nyt panoksena on sekä pisteet että oman maan kunnia. Ja kun kaikki on pelissä, hermojen täytyy pitää.